Vilken olika? Oh, gute Tag. Wo heißt du? So, ich habe eine Frage. Wo Geschenk hattest du zu Weihnachten? Nein, eine Barbie. Sie. Aha, eine Barbie. Okay. So, Foto bitte. And so the rest of the time. Terve. Und ich habe eine Geschenk. Neue Weihnachten. So, Mama, sei bitte, nehmen Sie Platz. Ich habe eine Magic. So, vielen Dank und bis Weihnachten. Ja, danke. Wir sehen uns. Tschüss. Oh, no niin, istukaa vaikka tänne näin. Niin, ja katsokaa, tuolla on minun tonttu. Aha. Kaksi ja vielä yksi. Kiitoksia. Oliko teillä kännykkä? Ottakaa vain lisää kuvia omalla kännykällä. Saako ottaa? Totta kai. Laude. No niin, kuule, mikäs sun nimi on? Konsta. Niin, Konsta. Jäänkö mä? No mene siihen vielä. Mä menen tuolle. No mikäs olikaan suora? Kuljetuskärriä hevosia kanssa. No niin. Hyvä. Täällä on paljon väkeä. No nyt on kuule paljon väkeä taas. Eilenkin oli todella paljon. Joo. Mutta säkin meistä.